Tosiaan liukas on heittopaikka. Toivotaan nyt, että tukijalkapojilla pitää. Silloin tulee, voi tulla loukkaantumisia, jos tukijalka alkaa tuolla luistamaan. Vesa Hongisto, 200 metrin miesten Suomen mestari, ylivoimainen sellainen. Valkealan Kajon miehen voittoaika lopulta 21-27. Matti Välimäki, SM-hopeaa, nelosen Suomen mestari, kakkosella hopeaa, uudella ennätysajallaan 21-57. Ja myös Santeri Tukia kohentelee ennätystään, joka kirjataan nyt luvuin 21-74, 6 miestä alle 22 sekunnin. Sitten Ari Mannio, ja nyt Ruuskanen on laittanut sinne kovan haasteen, 84-64. Se on kova haaste sikälikin, että se on vain noin metrin verran vähemmän kuin Ari Mannion ennätys, ja nyt sitten lähtee siitä seuraava kiskaisu, ja viivan ylihän se menee tämäkin, eli liukastelua, kovaa liukastelua on, ja Arin sarjaan tulee toinen yliastuttu heitto. Hänen parhaansa 81-54 oikeuttaa tässä vaiheessa kilpailussa neljänteen tilaan. Ja siellä todella vaikeuksia on nyt löytää sitä tukea jalasta niin, että pystyy oikein rohkeasti viivalle tulemaan. Sikäli heitot on ollut kyllä ihaltavan pitkiä. Miehet joutuu pienellä riskilläkin laittamaan kaikkensa peliin tuossa. Ja tässä taistellaan tosiaan Berliinin paikasta, ja ulos jää sellainen heittäjä, joka voisi itse kisoissa olla jopa potentiaalinen mitalisti. Keijän heiton taso Suomessa on huikea, ollut tietysti sitä vuosikymmenten saatossa ja on edelleen. Tässä on kilpailun kärkimies Teemu Virkkala, kolmas heitto. Jälleen liukastellaan ja jälleen keijän kantaa varsin pitkälle, reilusti yli 80 metrin. Tuloskunto on kyllä huima. Tämä on yliastuttu. Kävi niin, että jalka taisi siinä lipsattaa aavistuksen kuitenkin viivan yli. Taisi käydä niin, että mies sen astui sitten yli, kun näki tästä tarkoituksella näin, kun näki, että ihan tuollaista 8.3. kannata edes mittauttaa. Ei sovi tuohon sarjaan, 8.3. Miesten korkeushyppykilpailu on myöskin meneillään. Ja siellä riman korkeus 2.22, ja Oskun kolmas yritys siitä. Fröseen meni tämän yli, ja Torro menee kolmannellaan yli. Fröseen ja Torro jatkavat kaksinkamppailua Suomen mestaruudesta. Fröseen johtaa tässä vaiheessa, hänellä on parempi pöytäkirjaus. Hän meni tämän korkeuden 2.22 ensimmäisellään yli. Kolmatta heittokierrosta mennään. Esko Mikkola kahden kompuroinnin jälkeen kävi heittämässä ja heitti varsin mukavasti 79-90 kauden parhaansa Kalevan kisoissa, joten se menee kyllä plusmerkkisenä ilman muuta tilastoihin. Tero Järvenpäällä on ollut toistaiseksi kovasti vaikeaa. Hän on kilpailussa vasta seitsemäntenä, ja nyt sitten kaivataan sitä näyttöä, että missä kunnossa mies on. Jälleen yli. Jälleen hirmu heiton astuu. Yli menee 85 metriin. Se olisi ollut kilpailun kärkiheitto, ja katsokaa tuota tuskaa. Kyllä on paineet kovat, ja tällä tavalla ne eivät purkaudu, ne vaan kasvavat. Joo, mutta Teron kohdalla tilanne on se, että hänen pitää näyttää, että hän on heittokykyinen ja terve heittämään. Ja minusta tässä nähdään kyllä, että mies pystyy heittämään kauas. On yliastuttu toki. Se vaikuttaa tässä kilpailussa. Siitä ei anneta mitaleita eikä sijoituksia, mutta heittokunto on kuitenkin nähtävissä, ja mies on jo kisoihin valittu, joten... Mutta kasvolta nähdään, että painetta on kyllä miehillä tässä kisassa. Ja kova haluaa tietysti voittaa tämä kisa. Mutta onhan siinä tosiaan se puoli, että Kalevan kisathan nimenomaan myöskin on se paikka vielä, missä pitää osoittaa tämä tuloskuntonsa. Ja sitähän Järvenpää tässä nyt parhaillaan tekee, vaikka tämä yliastuttu olikin. Jarkko Koskivähelä Ylivieskan kuula. Hän on kahdeksantena tuloksena 75-92.
tällä kaudella. Jarkko on nakannut 78-79. On keskittynyt parina viime vuonna jo nuorten valmennushommiinkin paljon. Ja siitä huolimatta pystyy hänkin lataamaan 80 tänne kilpailuun. Joten kyllä tässä vertyy näköjään yksi sun toinen. Jos vertyy Mikkola, niin vertyy myöskin Koskivähälä. Ja tällä tavalla hän lataa sitten tämän kauden parhaansa joka tapauksessa. Ja pistää sinne 80 viivalle tämän heittonsa, ja se tietää silloin sitä, että tässä saadaan jälleen sellaista uutta mielenkiintoista värinää kilpailuun. 80-22 ja kauden paras syntyy Kalevan kisoissa. Ja jo nyt voidaan puhua, että tämä on kesän kovin käyty keheskilpailu maailmassa, kultaiset liigat ja kaikki mukaan lukien, ja täällä mukana ainoastaan suomalaisia. Nyt on muuten mielenkiintoinen tilanne, nimittäin Viljo Toivonen on tällä hetkellä 9. Tero Järvenpää on 8. Jos Toivonen menee yli, niin mitä sitten sääntö sanoo, saavatko kaikki 9 miestä heittää 3 viimeistä kierrosta, niin se jää sitten pohdittavaksi ja katsottavaksi. Nimittäin Toivonenkin lataa varsin mukavasti. Siellä on Lassi Etelätalo nimittäin käynyt heittämässä 78-27 ja on noussut 7. Järvenpää siis tällä hetkellä avausheitollaan 8. Tuo avausheitto kantoi 77-35. Tämä jää siitä taakse 77 metriin, eli jos vain 8 miestä menee 3 viimeiselle kierrokselle, niin Järvenpää on kyllä mukana. Kymmenottelu on viimeistä lajia vaille valmis, eli 1500 metriä kymmenottelun päätöslaji. Ja siellähän on sellainen tilanne, että loistavalla keihäskilpailulla, hienolla seiväskilpailulla, kilpailun ykköspaikalle nousu Lohtijan Veikkojen Tero Ojala, joka johtaa kilpailua pisteen 7016. Eli siinä mielessä hän on erittäin vahvassa asemassa, hän on hyvä tonni vitosen juoksija. Lassi Raunio, Tampereen Pyrintö, on siinä toki vielä 14 pisteen tuntumassa, mutta ennakkoon selkeästi huonompi tonni vitosen juoksija. Ja yhtä selkeästi tällä hetkellä Lahden Ahkeran Jaakko Erkinheimo on kilpailun kolmonen. Ja tavallaan uusimassa viime vuoden pronssimitaliaan, koska hän on myös hyvä tonni vitosen menijä, mutta kai tässä nyt voidaan sitten lyödä paineet numerolle 2, eli Tero Ojalalle ja ennen kaikkea Berliinin B-rajaan. No sitä juuri. Loistava keihäskilpailu antoi osviittaa sille, että tämä on täysin mahdollista 7730 pistettä otella, joka on tuo B-raja. Se vaatii Tero Ojalalta 4.34.78 tällä tonni vitosen matkalla. Ja kun tiedetään, että Tero on juossut viime vuonna 4.36 tonni vitosen, niin varmasti hän lähtee tässä riskijuoksulla juuri nimenomaan tuota B-rajaa tavoittelemaan. Se tarkoittaa, että hiukan yli 72 sekuntia per kierros pitäisi juosta. Ja nythän siinä on sellainen tilanne, että muut ottelijat voisivat häntä jopa jeesata, kun tämä tilanne tiedetään. Eli siellä hyvät tonni vitosen juoksijat vain vetojuhdan tehtäviin. Numero 10, Lari Haapakangas Turun Urheiluliitto on ainakin se, joka sinne kärkeen lähtee. Tilanne on siis sellainen, että kilpailua johtaa Ojala, kakkosena Raunio, kolmantena Jaakko Erkinheimo, neljäntenä Antti Miihkinen, viidentenä Aki Salminen ja kuudentena Sami Itani. Siinä on tämän hetken kymmenottelun tilanne ennen viimeistä lajia, eli tätä lajia. Ja oikeastaan tilanne myöskin on sellainen, että jos ei mitään ihan dramaattisia yllätyksiä tapahdu, niin kärjen osalta ykkönen, kakkonen ja kolmonen ovat selviä. Sen sijaan siellä on sitten Sami Itani on viiden pinnan päässä viitostilasta ja 45 pinnan päässä neljännestä tilasta. Eli hän saattaisi hyvällä juoksullaan nousta sieltä vielä. Hänen kilpailunumeronsa on 13. Ja 68 sekuntia eka kierros, joten ollaan hyvässä matkavauhdissa noin 3 sekuntia alle sen, mitä tasaisen vauhdin taulukolla tarvittaisiin. Ja edelleenkin siellä mennään Lari Haapakankaan johdolla 2, Tero Ojala. Sitten numero 9 seuraa siinä tuntumassa. Ja numero 9 on Tuomas Barino, Kuopion Sisuveikot. Siinä on Jaakko Erkinheimo, kilpailun kolmonen. Ja siinä on Lassi Raunio, numerolla 4, joka on kilpailussa kakkosena. Ja tässä on sellainen tilanne, että taas vastaavasti Erkinheimo ei pysty haastamaan Rauniota kakkospaikalta yhtään minnekään. Joten he ovat asuttuneet siihen. Ja tämän kauden ja viime kauden tilastoajat kertovat, että se on noin 4.45 vauhtia, mitä Raunio ja Erkinheimo siellä menevät. Keihäskilpailusta voidaan sen verran kertoa, että siellä kolme heittokierrosta kun on menty, niin Tero Pitkämäki jätti kolmannen heittonsa käyttämättä kokonaan. Kai se vähän viittaa tähän edelliseen liukasteluun, mitä siellä Terolla oli. Eli nyt varovaisuutta kannattaa olla, että vaikka nyt Suomen mestaruudesta tietysti kamppaillaan, niin sitä riskiä nyt ei kannata ottaa, että 2 viikkoa ennen kisoja liukastellaan nilkat nurin siellä sateisella heittopaikalla. Ja tässä tonni vitosella nyt alkaisi olla kohta, missä Tero Ojalan pitäisi lähteä menemään omille teille. Nyt ei enää Lari Haapakankaan veto
on riittävän vauhdikasta. 2.28. Ollaan nyt tuommoisessa 4.38, 4.39 vauhissa ja näin. Tällä vauhdilla ei P-rajaa synny. Joka tapauksessa Tero Ojala on otellut hienosti ja tekee hulppean komean ennätyksensä. 7521 ennen Kalevan kisoja. Ja siinä mielessä tietysti hän on hyvässä hienossa vauhdissa. Myöskin Jaakko Erkinheimo, jonka ennätys on 7339, ottelee hänkin vahvaa vauhtia ja tekemässä omaa ennätystään. Siinä taivaltaa Tampereen pyrinen Lassi Raunio. Ensimmäisen kilpailupäivän jälkeen hän johti 10 ottelua, mutta toisen päivän lajit tosiaan Seiväs ja Keihäs ovat olleet Tero Ojalalle niin vankkoja lajeja, että hän on repinyt niissä hurjaa eroa. Ja nyt kyllä alkaa sitten askel painaa vähän kaikilla niin kuin olettaa sopiikin. Hurja kahden päivän urakka on päätöksessään. Ja edelleenkin siinä kärkipaikkaa pitää Lari Haapakangas tuntumassa Tero Ojala, mutta nyt tämä ryhmä alkaa vähän tiivistyä. Tätä toista joukkoa vetää täällä sitten Jaakko Erkinheimo, mutta nyt lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ja siinä taivaltaan numero 2 Suomen mestari Tero Ojala. B-rajaa ei tehdä, se on selvä asia, mutta Suomen mestaruus tulee ja se on aina komea juttu. Ja kun se tulee omalla uudella ennätystuloksella, niin siitä on hyvä lähteä ponnistamaan vielä eteenpäin kohti kovempia suorituksia. Ja vielä siellä otetaan viimeisiä spurtteja takasuoralla, mutta ne eivät vaikuta tähän kärkikamppailuun mitään. Mutta mielenkiintoa ne tuovat. Aki Salminen, joka siellä spurttaa takasuoralla, on sikäli tietysti mielenkiintoisessa asemassa, että hän voi parantaa tässä osakkeitaan niin, että nousee sieltä neljänneksi, koska hänen edellään neljäntenä on Antti Miihkinen. Ja näiden kaverusten välistä eroa ei ole kuin 40 pistettä, joten siinä käydään vielä sijoista 4 ja 5 kovaa kamppailua. Ja vielä ladataan sitten yleisön riemuksi loppusuoralla oikein kunnon loppukiritaistelut. Seurataan kuitenkin Suomen mestaria Tero Ojalaa. Hän on tässä näin numerolla 2. Ojala tulee hyvän tasapainoisen ottelun jälkeen voittamaan Suomen mestaruuden komeasti. Ja siinä runtaa sitten Barino maaliin. Salminen hänen perässään. Ja sieltä tulee sitten lappaa miestä maaliin. Ja saman tien sieltä tulee Tero Ojala, siellä tuli Suomen mestari ja kädet ylös niin kuin pitää. Ja kovaa loppukiritaistelua käydään, mutta poimitaan mitalistit sieltä. Siinä tuli Jaakko Erkinheimo, SM-pronssimitalimies ja sieltä tulee sitten pahasti uupunut Lassi Raunio. Mutta se tietysti täytyy aina muistaa ja asettaa mittasuhteisiin se, että tässä on 10-ottelun toinen päivä ja viimeinen laji. Ja Lassin aika painuu sinne 5:12. Mutta sen verran eroa kuitenkin hänellä on Erkinheimoon ennen viimeistä lajia, että kyllä sen pitäisi riittää. Miesten 10-ottelu on päätöksessään. Siinä on Suomen mestari Tero Ojala lohtajan veikot. Tekee uudet otteluennätysnumeronsa ja varsinkin toinen päivä oli hienoa iloista katsottavaa Seipäässä Keihäässä. Kovat tulokset ja myöskin Tonni Vitonen taittui ihan komeasti. Tästä on hyvä jatkaa. Keihäs paikalla 4. heittokierros ja Tero Pitkämäki on näköjään ilmoittanut, että häneltä jää tämä 4. heitto käyttämättä, joten toinen Tero pelaa tässä kohtaa nyt varman päälle, haluaa säästellä itseään kaikesta päätellen Berliinin maailmanmestaruuskisoihin. Eikä häntä oikein tuosta ratkaisusta voi moitiskellakaan. Nyt sitten Järvenpää. Toivottavasti mies pysyy viivan takana, koska edellinen heitto kertoi, että voimaa on kyllä pitkiin kaariin. Huuto on kova, ilme oli toiveikas, mutta toiveet eivät tällä kertaa täyttyneet. Valtava puristus on nyt kyllä hallitsevan Suomen mestarin tekemisessä. Ehkä se rentous pitäisi sitten jostakin löytää ja sitä kautta lähteä hakemaan parempaa tulosta. Pieni parannus tulee nytkin, mutta vain pieni. 78-26 on tämän 4. heiton mitta ja sijoitus ei siitä muuksi muutu. Järvenpää edelleen 8. Vähän askelmerkin kanssa Terolla hakemista. Ahtaaks meinaa käydä tuohon viivalle, ettei pysty heittoon viemään ihan loppuun asti. Selkeästi edellisen yliastumisen jälkeen vähän pelkäs tuota yliastumista ja tuli kiire tuohon heiton loppuun. Mutta kyllä sieltä pitkä siivu vielä Terolta tulossa. Lassi Etelätalo-Joensuun kataja. Olisiko siinä sitten vaikka seuraava kaveri, joka voisi sen 80 nyt ylittää, kun tässä ovat jo kauden parhaansa mättäneet sekä Esko Mikkola että myöskin Jarkko Koski-Vähälä. 78-27 kolmannelta kierrokselta ja sitten lähtee 4. kierroksen heitto ja aika kaukaa siinä Lassikin tämän heittonsa
pistää liikkeelle varman päälle. Ja se ei siinä tapauksessa, niin kuin arvata saattaa, niin tuota sellaista tulosta, että tulos siitä lähtisi paranemaan minnekään. Ja pikkaisen varovaista se on hänelläkin, tämä heittäminen liukasta on. Vaikka mitä siellä tehtäisiin, niin liukasta heittopaikalla koko ajan on. 73-68, Lassin sijoitus on seitsemäs. Ja niin siinä muuten kävi, että vain 8 miestä pääsi 3 viimeiselle heittokierrokselle. Eli Viljo Toivanen jää kisassa 9. tuloksella tasan 77 metriä. Ja tässä on miesten korkeushypyn lopputulokset. Oskari Frösen, IF Lenken, jälleen kerran, näin voi sanoa, korkeushypyn Suomen mestari. Paremmalla pöytäkirjauksella ykkössiä suhteessa Jyväskylän kenttäurheilijoiden Osku Torroon. Tulos sama, 2-2-2. Tampereen Pyrinnön Jussi Viita, Suomen mestaruus pronssia. Seurana hänellä Tampereen Pyrintö. Esko Mikkola 79-90 heitti kauden parhaansa 3. heittokierroksella. Mikkolahan viettää ja on viettänyt vuosikaudet talvet Yhdysvalloissa. Ja tulee sitten kesäksi aina kilpailemaan Suomeen. Valkoinen lippu sieltä nousee tähänkin heittoon, mutta parannusta hänen sarjansa ei tule. Ensimmäisen heiton Mikkola jätti väliin, toinen oli yliastuttu, kolmas siis 79-90. Mikkolahan on urallaan pystynyt myöskin reippaasti 80 heittämään, 84-27 on hänen ennätyksensä. Ja nyt tämän kierroksen tulos 76-49. Sijoitus on 6. Taustalla näkyy, kuinka aika rennon lunkin oloisesti Tero Pitkämäki otti tilanteen. Verryttelypuku oli päällä ja vetoketju leukaan asti kiinni. Voi olla, ettei Teroa välttämättä tässä kilpailussa enää nähdä. Jarkko Koskivähällä sen sijaan nähdään. Edellisellä heitolla tuli kauden ensimmäinen 80. Ja nytkin tullaan kohtuullisen lähelle, ei kuitenkaan tulos parannusta. Koskivähällä tuloksella 80-22 jatkaa siis kilpailussa. Tässä vaiheessa 5. Hänenkin ennätyksensä on komea, se on 84-12. Sade on onneksi tauonnut, se helpottanee hieman keihäsmiesten urakkaa. Ja kun sitä päästään sitä paikkaa myös kuivailemaan, niin se tilannetta helpottaa. 10 on päätöksessään ja urakkamiehet siellä ovat ansaitulla kunniakierroksella. Tämä on aina tämä kaksipäiväinen urakka sekä naisilla että miehillä. Kova juttu ja tällä kertaa nämä miehet ovat siitä selvinneet. Nyt sitten on Ari Mannio ja hänellä on 4. heitto ja lähtee siitä ja pysyy kuin pysyykin viivan takana ja hurjan korkealle nousee ja tulee sieltä sitten alas 76 metriin. Mannio astuu tämän yli ja kyllä tässä tietysti nyt on sellaista värinää, kun Ruuskanen on heittänyt 84-64 ja Antin pari edellistä kisaa ovat myöskin olleet erittäin vakuuttavia, että kyllä tässä alkaa vahvasti siltä näyttää, että siihen 4. paikkaan Ruuskanen tarraa kiinni ja onko sitten Manniolla jopa jotain kyynärpäävaivoja. Hänhän on niitä urheilijoita, joka ei ole elämänsä aikana vielä kertaakaan mihinkään operaatioon joutunut, että siinä mielessä tietysti hän on pysynyt terveen. Selvä on, että Mannion pitää heittää tässä kisassa pitemmälle kuin Ruuskanen, koska Ruuskasen tulos on niin hyvä. Se on hyvä näyttö. Ja jos ajatellaan samalla, kun tässä ottelijat käyvät vähän viilentävässä tunteitaan, jos ajatellaan, että viimeisiä kilpailuja, niin Virkkala ja Ruuskanen ovat nimenomaan ne, jotka ovat olleet kovassa nosteessa. Ruuskanen on tänään ollut vakuuttavaa. 3. kierroksen heitto oli päälle 81-metrinen. Ja jälleen tulee pitkä kaari, jälleen tulee sinne reiluun 81 metriin. Jos tämä ei nyt riitä näytöksi siitä, että kunto on kohdallaan ja sopivasti nousussa ja tasaisuuttakin löytyy, niin mikä sitten? Ruuskanen edelleen kilpailussa 2. ja kaikki 4 heittoa päälle 81 metrin sillä uskomuksella, että tämäkin niin pitkälle kaartaa, kuten kaartaa. Se on peräti 82-12. Sarja on vankka ja mies on tiukasti kiinni kakkossijassa. Ja kyllähän Ruuskanen on nyt ikään kuin hiljaa kiiruhtaen sitten mennyt eteenpäin. Ari Manni on kilpailut rajusti tällä kaudella ja ehkä sekin osittain rupeaa nyt jo näkymään. Tämän miehen otteissa se ei ole näkynyt. Teemu Virkkala, Tohlammin urheilijat, johtaa kilpailua tuloksella 84-95. Ilme on sen näköinen, että
Tuosta kun minä lataan sen menemään, niin katsotaan mihin se lopulta liitää. Siitä lähtee Virkkalan vihainen kiskaisu ja keppi lentää korkealla ja tulee jälleen pitkälle. Siinä on kyllä Virkkalalta myös näyte siitä, että kyllä hän on todella kovassa kunnossa. Ilahduttavaa katsoa se, että se perusvarmuus näiltä miehiltä löytyy. Sitä perusvarmuutta tarvitaan ensimmäisen kerran Berliinin karsinassa. Se on ensimmäinen asia sieltä sitten finaaliin, mutta tämä ainakin osoittaa sen tämä 84-71, että se perusvarmuus on kunnossa. Ja tosiaan se edellinen heitto, kun se oli 83 alkava vain, niin sitä ei mitattu ollenkaan. Nyt halutaan näyttää maailmalle pöytäkirjaus, missä kaikki alkavat vähintään 84. Ja kaverit lukevat tällä hetkellä siellä netissä, että Suomessa käydään hirmuista keihäskilpailua. Joo, ja kyllä suomalainen keihäheiton taso tällä hetkellä testataan todella kovissa olosuhteissa. Nyt vettä tulee taas taivaan täydeltä ja liukkaalla heittopaikalla erittäin kovatasoinen kilpailu. Olympiakisojen nelonen. Osakan MM8-kko, hallitseva Suomen mestari Tero Järvenpää. Hiukan nahtaaksi ovat menneet nuo vauhdin loput. Tälläkin kertaa aika lähelle viivaa Järvenpää tulee keihäskaartaan, mutta ei edelleenkään 80. Se yksi pitkä siivu nähtiin, mutta se oli selkeästi yliastuttu. Joka tapauksessa kroppa näyttää kestävä heittämistä, koska 5 kierrosta on jo menty ja mies on vihaisesti lähettänyt keihään sateiselle taivaalle joka kerta. Tulos ei vielä ole ollut. Toivotulainen Järvenpään 5. kierroksen heitto 77-25 ja hän on edelleen kisassa 8. Tero-ongelmahan ei niinkään ollut mitkään vammat, vaan sairastelu ja niistä toipuminen. Ja silloin kun ei ole fyysisesti terve, niin ei ole kannattanut kilpailla. Ja Tero on harjoittelemalla hoitanut nyt sit itseään kuntoon. Voi sanoa, että onneksi tuli se pitkä siivu, vaikkakin yliastuttu, mutta onneksi se tuli sieltä. Minusta se on jo melkoinen osoitus siitä, että mies on tuloskunnossa. Tuossa heittämisessä on kyllä tällä hetkellä ihan hirvittävä määrä yritystä ja puristusta. Että sieltä pitäisi kyllä pikkusen nuppiin saada rennompaa suuntaa käännettä. Lassi Etelätalo, kilpailun 7. Ja jokohan Nuorukaisen parhaat paukut on sitten käytetty. Vähän siltä se alkaa vahvasti vaikuttaa. Tämä on niukin naukin päälle 70 tämä heitto. Ja 78-27 on tulos, joka oikeuttaa siihen 7. paikkaan. Kolmiloikkakilpailussa Kristiina Mäkelä, Ori Mattilan jymy. 4. kierroksen suoritus. Yhtään 13 metristä ei tässä kisassa olla nähty. Elina Sorsa kauden tilasto 1, 13.72, joka on myös hänen ennätyksensä, on jäänyt lähes metrin kesän parhaastaan. Liekö sitten jotain vaivaa taustalla? Joka tapauksessa Kristiina Mäkelä hyppää kilpailukärkeen tuloksella 13.07. Jää 7 senttiä tämän kesän parhaastaan ennätyksestään. Ja tuo 13.07 riittää Suomen mestaruuteen. Se on kyllä harmittavan huono tulos, täytyy sanoa. Elina Sorsa 13.03. kilpailun 2. Vain 2.13 metrin ylitystä. Ja sitten mennään radalle. Naiset 800 metriä. Tässä Karin Sturbakka, joka eilen juoksi hienon uuden ennätyksensä 400 metrillä ja juoksi varsin selvästi myös Suomen mestaruuteen. Yksi suosikki ilman muuta tähän kilpailuun. Hän on myös 800 metrin tilasto 1, 204.27. Ja sitten on toinen tämä viikonvaihteen Suomen mestari. Siinä hänen ulomalla radallaan, radalla 5, Mari Järvenpää, joka voitti mestaruuden tonni vitosella. Ja tässä sitten Suvi Selvenius. Helsingin kisaveikot, kaksinkertainen Suomen mestari tältä matkalta. Ja Suvin loppukesän juoksut ovat olleet varsin lupauksia herättäviä 2 eliittikisassa sinne 205 tasolle, joten ilman muuta hänetkin kannattaa tuohon etukäteissuosikkien listalle nostaa. Järvenpään tupla on kyllä kovan työn takana, niin hyväkuntoinen Sturbakka eilen oli tässä. Ja kova vauhdinpito voisi olla ainoa lääke, mikä tepsisi Kaarin Sturbakkaan, nimittäin jos mennään hänelle sopivaa vauhtia, hän on vahva lopussa. Voi olla, että kovassa vauhdinpidossakin on vahvin.
Mari Järvenpää pääsi eilen hieman helpolla. Hänen todellinen huippukuntonsa ei vielä tullut esiin. Niin helpolla hän otti Toni Vitosen mestaruuden. Finalistit Janina Heino, Siikaisten Sisu, numero 13, numero 7, Haminan Pontevan, Kaisa Tyni, sitten kolme, Borgo Akilleksen, Annika Rigberg, Karin Sturbakka, numero 22, Mari Järvenpää, 1, Suvi Selvenius, numero 2, Raision Kuulan, Heidi Pappila, juoksee ponihäntä heiluen siellä numerolla 5, ja Alatornion Pirkat seuraa edustava Anette Haukilahti, numerolla 12. Ja Selvenius, kaksinkertainen Suomen mestari, ottaa vetohommat ja katsellaan sitten, minkälaiseen väliaikaan päädytään. Jos ollaan siinä 61 tuntumassa, niin silloin mennään varsin reippaasti, mutta aika rauhallinen on alkuvauhti. Mennään 63 sekuntiin. Nyt juostaan mestaruudesta ja ajasta 5, kaiketi voisi tässä kohtaa sanoa. Mari Järvenpää on siirtynyt nyt kärkipaikalle, Selvenius hänen kannassaan, ja nelosen Suomen mestari Karin Sturbakka, joka siis Järvenpään tavoin tavoittelee tuplamestaruutta keltaisessa paidassaan nyt siinä kolmantena, ja siellä taustalla numero 5 Raision Kuulan Heidi Pappila, ja myös Anette Rigberg, Borgo Akilleksen juoksija vihreässä asussa, on vielä tässä ryhmässä mukana. Nyt alkaa sitten Pappilalla olla hiukan vaikeuksia seurata kärjevauhtia. Mari Järvenpää on pitänyt huolta vauhdinpidosta. Ja nyt alkaa sitten Kaari Sturbakkan kiri. Ja kyllä siinä näyttää siltä, että muut putoavat. Ainakin Annika Rigberg putoaa mitalitaistelusta. Ja nyt putoavat sitten kyllä myös muut Kaari Sturbakkan kannalta. Ei ole mitään eväitä Mari Järvenpäällä vastata. Suvi Selvenius tällä hetkellä kiinni vielä kolmospaikassa. Heidi Pappila aloittaa nousunsa ja aika on kohtuullisen hyvä. Taitaa käydä niin, että Sturbakka juoksee. Ei aivan pääse ennätykseensä, mutta 2:05 kuitenkin Mari Järvenpää. Kilpailun kakkonen, ja niin taisi käydä, että Suvi Selvenius säilyttää tuon kolmas paikkansa, vaikka Rigberg ja Pappila loppusuoralla lähelle nousivatkin. Sinänsä harmi, että eka kierros oli vähän hidas noin niin kuin ajan kannalta. Sturbakka juoksi toisen kierroksen kovempaa kuin ensimmäinen, joka on aika harvinainen 800 metrin vauhijalle. Tietysti aika tyypillinen silloin, kun jostain mestaruuskilpailussa kukaan ei halua ottaa tuota vetojuhdan tointa tehdäkseen, mutta tässä on ehkä tällä hetkellä sen verran ylivoimainen, hyväkuntoinen ja ennen kaikkea nopea urheilija. Ja taktiikalla kuin taktiikalla erittäin vaikea voittaa. Sen verran tietoa. Kari Sturbakka, IK Falken Pedersöörestä. Naisten 800 metrin Suomen mestari, ja näin saatiin yksi tuplamestari tähän viikonvaihteeseen lisää. Miesten keihään heitto on edennyt viidennelle heittokierrokselle. Siellä on Esko Mikkola astunut heittonsa yli. Tero Järvenpää heitti 77-25, Jarkko Koskivähärä 74-94. Ari Mannio, hänellä on vain yksi onnistunut heitto, 81-54, ja pikkaisen on ongelmia Arilla ollut, ja nytkin on aivan siinä ja siinä, pysyykö viivan takana, ja heitto kaartaa vajaaseen 80 metrin kovin korkealle. Arin heitot nousevat, ja tämäkin heitto on yliastuttu. Nyt nousevat heitot tosiaan sen verran korkealle, että ne eivät lähde siihen kuuluisaan putkeen, vaan ne jäävät taivaan tuuliin, ja sillä ei pituutta saada kyllä heittoihin. Ari, heitto on tyypillisestikin aika korkea, mutta semmoinen ihan viimeinen lyönti tuosta tekemisestä kyllä tällä hetkellä puuttuu. Toisaalta on erittäin ymmärrettävääkin. Hänen kauden pääkilpailunsa on jo ollut. Nyt hän taistelee siitä, että tuleeko bonuksia vielä tällä kaudelle, eli myöskin aikuisten mestaruuskilpailut. Nuorten alle 23-vuotiaiden Euroopan mestaruus on jo taskussa. Antti Ruskanen on parin otteeseen jäänyt kotiin varamieheksi arvokisa reissua kohdalla, mutta nyt on aika lähellä, että se reissu toteutuu, nimittäin jälleen tulee yli 80. Tämä on hänen sarjansa heikoin toistaiseksi, mutta sekin sellainen 80. Yksi metrinen ehkä hieman alle. Vakuuttavassa kunnossa Ruskanen on. On, ja ennen kaikkea oikea aika, että kausi alkoi aika takkuille ja aikamoinen apina selässä oli jo muutaman kilpailun jälkeen Ruskasella, kun ei tahtonut saada oikeaan lokoseen keppiin lähtemään. Tautiahan tässä on koko kauden ollut takana, mutta nyt on löytynyt teknisesti myöskin oikeanlainen suorittaminen ja hyvä tulosvarmuus. Ja olemuksesta huokuu sellainen todella hyvän tuulisuus ja rentous. Toki mies on muutenkin sellainen rennon sorttinen kaveri.